Tervetuloa Valkeakoskelle. Minä olen Petteri Kantola ja toivottavasti sinulla on hetki aikaa kuulla Scandinavian Defender. Olen harrastanut erilaisia itsepuolustus-, taistelu- ja kamppailulajeja yli 30 vuotta. Tämän lisäksi olen ollut ammattisotilaana 25 vuotta sekä olen hyväksytty voimankäyttökouluttaja ja järjestyksenvalvojakouluttaja. Scandinavian Defender on nerokkain, yksinkertaisin itsepuolustuslaji, johon olen koskaan tämän urani aikana törmännyt. Scandinavian Defender on pyritty pitämään mahdollisimman yksinkertaisesti. Koko lajissa onkin vain 65 tekniikkaa. Näin ollen harjoittelijan on mahdollista pystyä toistamaan niitä riittävän monta kertaa, siten että hän pystyy tekemään ne myös stressillä tositilanteessa. Scandinavian Defender on tarkoitettu aivan tavallisille ihmisille. Scandinavian Defender perustuu siihen ajatukseen, että harjoittelussa pitää aina läsnä olla 3 elementtiä. Oikea tekniikka, riittävä fysiikka ja toteuttamiskelpoiset ja oikeat taktiikat. Tämä tarkoittaa sitä, että joka kerta harjoittelu on myös fyysisesti raskasta. Siinä harjoitellaan katuväkivaltatilanteeseen sopivia tekniikoita sekä taktiikoita. Ja tähän kaikkeen vaikuttaa myös teoria tässä ympärillä, lainsäädäntö, ihmisen kyky tehdä päätöksiä sekä stressireaktiot, jotka vaikuttavat siihen, että millä tavalla meidän päätöksentekokyky ja aistit toimivat ääritilanteissa. Scandinavian Defender idea on se, että harjoittelija opetetaan tappelemaan pystyssä, hänet opetetaan lyömään ja potkimaan hyvin ja kovaa, sekä hänelle opetetaan, miten puolustaudutaan ja tapellaan maassa ja maassa. Sen lisäksi opetellaan puolustautumaan erilaisia lyömäaseita vastaan, joita saattaa kohdata. Se voi olla esimerkiksi tuoppi tai rikottu pullo. Teräaseita. Ja lopuksi jopa ampuma-aseukkiin varaudutaan.
Skandinavia Defendossa on olemassa myös ammattilaisversio. Defender Blue, joka on tarkoitettu erityisesti turvallisuusalan ammattilaisille. Defender Green, joka on tarkoitettu sotilaille, sekä Defender White, joka on suunnattu ensisijaisesti hoito-, pelastus- ja opetusalalla työskenteleville. Defender peruskursseja on alkamassa taas ympäri maan. Käy katsomassa sinua lähin seuraosoitteesta defendo.fi.